Joo. Siihen on nyt tietokoneen nurkka. Siirtynyt siihen. Ja tästä lähdetään ulos. Joo, ja tosiaan huomenna. Huomenna lähettäpä sitten työhommia. Aloitellaan työhommat ja tota niin. Näin nyt. Eilen tuli käytyä. Tänne tuli käytyä Lammella. Niitä tullut sen kalastusvideon tieten niin. Jokuhan ihan... Jotkut on ihan sekaisin, kun minä en usein käynyt. Minähän käyn itse asiassa niin nyt niin... Mulla on 4 eri venettä, millä minä käyn kalassa. Elikkä 2 Lammella. Elikkä sillä Lammella, missä minä käyn aina sillä yhdessä paikassa, siellä on 1 vene. Sitten sillä toisella Lammella on 1 vene. Ja sitten sillä, missä se pikkusilta on, niin sielläkin on vene. Ja sitten täällä kotona mulla on 1 vene. Niin ne muut veneet ei ole minun omia veneitä, mutta täällä kotona on sitten oma. Ja tuota, jotkut on aina sekaisin. Minä en tiedä, käsittääkö porukkaan, että minä olen samassa paikassa, mutta minä olen 4 eri paikassa käynyt. Lampia on 2 ja järviä on 2. No joo. Mutta siinäpä on vene nyt mulla tiellä. Se on tiellä. Huomenna minä tätiin läkkeni. Ei tässä pohjassa ole, mutta tuolla sisäpuolella niin siellä on pari paikkaa, johon minä vien tuota huomenna lasikuitua ja tuota sitten tämä veneessä on myös niin uutta muovia pinnasta. Pikku semmonen syksyhuolto. Tänne on tuota sisäpuolelta vähän pohjat tehnyt ja ottanut sieltä repinyt noita paloja helvetti, kun se irralla on tuolla irronnut sitä. Ei se läpi nyt mistä kohi tämä vene on puhki, mutta sieltä on vaan sitä pinnasta pohjasta irronnut vähän. Lasikuitu lähtenyt irti, niin huomenna vähän viksalla se, niin se on talanveen vasten sitten laiteltu ja näin poispäin. Pikku viksalu tänne ennen kuin talvi tuli. Kyllä! Neikka tässä tämän kummosempia. Sitten ruvetta. Tuota niin, varmaan ensi viikolla kalastusvideota sop jonkunlaista tuossa tulemme, mutta tää tuota riippuu tietenkin miten sop materiaalia läjiä. On mulla tuossa vähän tuossa läjässä, kun tänne näkyvin tosi siellä Lammella. Ja siellä on pintupenurkka mulla ja siellä on vihannelty niitä ja niitäkin pitäisi tuota se uistin katsoa sen katton läpi. Jossain vaiheessa ne viehet, kun sitä on toivottu, että mitään viehet. Eikä se nyt ihmeitä on, mutta ikejä ja muita. Onko se nyt? Pitää katsoa se monen minuutin video, että siinä tullut se kaikki käy läpi. Eikä tuo niin. Haitaska. Kyllä. Ei siinä mitään ihmiset. Tosiaan ne verkot, mitkä oli siellä järvessä, niin todennäköisesti ihan ne oli vanahat verkot. Vanahat verkot, mutta tuota silti pitää olla pöllökuutio, että ylipäätään jätettä mitään verkkoja mihinkään ilman merkkejä. Ja ylipäätään jonnekin pituun lamme, että Lammelle vedetään. Niin kuin tämän metsälammelle, semmoiselle lammelle laitetaan verkkoja, niin se ihmetyttää kyllä. Kuka vittu nyt semmoisen verkkoja vetää. Kuten risti rasti on vedetty tuolla, niin saametrin välein oli niin vedelty, niin tota jokuhan siellä sanoi, että luulenko minä, että se on minun lampi, että miksi sinä nostelet muiden verkkoja.
Sanotaan nyt näin, että jos on verkot, mitä ei ole merkitty, niin kyllä minä nostan ne pittuun sillä järvestä. Varsinkin niin jos niitä on järvellä ja sitten semmoisella, että venereettien lähellä tai jossain muussa verkkoja, missä ei ole merkkiä, niin kyllä ne voi ihan huoleta vetää sitä ylös. Semmoset, jos jää vaikka moottorin potkuriin, niin se on halleluja. Halleluja sitten. Tai sitten, jos ei nosta ylös, niin pätkii ihan pätkii niitä, kun joutuuhan ne, jos se moottorin tarttuu, niin kyllä siinä joutuu puukkoa käyttämään ihan huoletta. Eihän sinä sen kummassa. Ja otin, koska kyllähän minä nyt sen arvasin, että kun minä sen kuvasin sen pätkän ja jätin sen siihen vaiheeseen, kun minä nakkasin sinne rantaanne, niin totta kai sille joku sanoi, että miksi sinne jätät verkot sinne. Kyllä minä otin ne mukaan, mutta minä nakkasin ne sinne, ensin sinne rantaan, koska ne haisi persereijälle. Ne haisi ihmis, ei edes ihmis, mutta karvaselle, karvaselle persereijälle ja paskalle. Niin ne oli pakko heittää äkkiä pois. Mutta ei siinä mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin ja minä lähden huomenna työhommiin ja jatketaan sitten jatketaan ensi viikolla juttuja. Se on semmoinen iso rakennus muuten, mihin minä, se on helvet, se on 9 kerroksinen rakennus. Sillä on hissikki. Mutta mitä minä menen tekemään, niin se onkin syvä arvoitus.